Päägangstalkeri on, en välitä jos tulee turmio. Kunhan rahaa saan, sielunikin on jo myyty. Ne sanoi, että meitä pitää totella. Tai sitten tulee noutaja. Mun työ on täynnä päivien tuskaa, koska annoin luvan itseäni puskaa. Voisinko tästä vielä nousta? Jeesus, auta mua oikeaan suuntaan. Ne antoi mulle tehtävän taas, mennä paikkaan kello 2. Sinne on se uskova tulossa pian, ja mä täällä ennakkoon sitä odotan. Ne sanoi, että jos mä tulen uskoon, niin sit mä joudun itsekin vainoon. Mun työ on täynnä päivien tuskaa, koska annoin luvan itseäni puskaa. Voisinko tästä vielä nousta? Jeesus, auta mua oikeaan suuntaan. Mis mun piti ottaa se kovit piikki? Se taisi olla mun viimeinen niitti. Ehkä tästä vielä ylöspäin mä nousen. Ja annan elämäni Jeesuksen haltuun. Ne sanoi, että jos mä tulen uskoon, niin sit mä joudun vihollisen listaan. Mun työ